Toiminnan ensimmäistä joukossa Suomessa vuonna 1976. Ja siitä lähtien ollaan ollut alalla ja hän on ollut uranuurtaja monella saralla. Ja sitten se yritys kasvoi ja siinä tuli vähän yritysostoja ja vähän yhtä sun toista, niin se kasvoi aika isoksi, niin hän huomasi, että hän tekeekin vaan paperihommia, mistä hän ei tykkää. Ja sitten vuonna 1994 niin Longin perhe istui keittiöpöydän ääreen ja keskusteltiin perheen kanssa. Siinä oli minä ja mun pikkuveli ja isä ja äiti. Sitten me päätettiin, että kokeillaan, jos siivet kantaa, että jos me erikoistutuu siihen, mitä me todella tahdotaan tehdä. Mikä oli siinä vaiheessa risteilylaivat, urheiluryhmät ja sitten erikoisryhmät. Siis ei välttämättä niin paljon insentiivimatkailua, mutta leisure travelia, meillä on kuorormatkoja, meillä on erinäköisiä tämmöisiä erikoispikkuryhmiä, mitä me tehdään lähinnä meidän vanhojen kollegoiden kanssa ympäri maailman. Ja sitä me ollaan nyt tehty tästä viimeiset 20 vuotta. Ja meidän suruksemme mun isä kuoli vuosi sitten. Ja me ollaan nyt Janin kanssa, mun broidin kanssa kaksistaan. Me ollaan nyt periaatteessa pyöritty tätä kaksistaan jo viimeiset 7 vuotta. Ja isä on ollut osa-aikaeläkkeellä ainakin osan siitä ajasta, mutta vanha rantakettu, niin hän aina tuli auttamaan, kun oli tarvis. Ja äiti on vielä mukana. Hän on talouspuolen ihmisiä, mutta monelle oppaalle Helsingissä tuttu, koska hän hoisi meitä oppaita monta vuotta. Ja nykyään meillä on toimistossa, niin tässä operatiivisella puolella, niin meillä on minä ja mun veli, sitten mun kaveri Tommi. Ja sitten meillä on Noora, joka on teille, jos tulee oppaita, niin tärkeä henkilö, koska hän hoitaa kaikki meidän oppaat risteilylaivoille. Ja sitten on Marit, joka on erikoistunut ryhmiin ja hän vastaa siitä puolesta. Ja hän sitten järkkää oppaat näille tavallisille ryhmille yleensä. Ja se on niin kuin pähkinänkuoressa meidän yritys. Ja